Tepä huviksen pieni testi jo. Paulikin tatsa, minttu. Hot. Hottia, kato vielä. Panna vähän lisää se tuolla. Törniä joukkoon tuonne. Kylläpä huviksen. Ei oo rommia nyt. Rohi, jos helvetin hyvä. Kuinka paljon tätä pannaan tänne? Olisikohan hyvä. Maistetapa. Tämä on kyllä vain 30. Mikä näkyy tuossa? En mä tiedä. Aika hyvä. Ei se tarvi olla vahaa, kovin vahaa. Minttu tässä maistuu aika lailla. Joo. Näihin kuvi. Täältä tähän.